Joo, eli kun pojilla oli niin kauhean vitumonen ulina siitä, että meikäläinen leikkelee pizzaa saksilla, niin tässä on nyt paskaset sakset. Hienot vittu merkittömät paskasakset. Siinä on Lidlin paskalätty. 5/5 varmasti maistuu salami. Ja Asburgerimaisesti aloitamme leikkuun. No. Niin. Vittu tää on yhdelläkäällä ihan saatana vaikeita. Nyt kun olisi niin vitu kultaiset pizzaleikkuja.